Tajuut sä yhtään, mitä sä oot tehnyt? Mun tulevaisuus on pilalla. Rauhoitu. En mä oon niitä kuvia levitellyt mihinkään. Sul oli ne kuvat. Ja sul oli motiivi kostaa. Niin oli. Mut mä en ikinä tekis mitään, mikä satuttais sua. Ja ne kuvatkin mä piilotin kaapin pohjalle. Ja sit heitin roskiin, kun mä en kestänyt kattoo niitä. Miks mä uskoisin sua? Vaikka me ei ollakaan enää yhdessä. Sä oot silti mulle tosi tärkeä. Ja mieti, että tässä kaikessa on jotain hyvääkin. Nyt sun ei tarvii esittää enää mitään. Lähen menee. Nyt. Nyt! Jutellaanko hei myöhemmin vaikka lisää? No niin, moi moi. Kenen kanssa puhuit? Faijan. Miksi sä väität sille olevassa Lontoossa? Mähän vaan sanoin, että se on tosi siisti mesta. Se liittyy yhteen kouluduoniin, mitä mä oon tekemässä. Millaiseen? Meidän pitää suunnitella nykytaiteen museo johonkin eurooppalaiseen pääkaupunkiin. Vau! Wow. Oot sä tehnyt jo luonnoksi? Saanko mä nähdä niitä? Jos mä näytän sitten, jos niistä tulee hyviä. Meilläkin koulussa jännä projekti menossa. Meidän pitää mennä vanhaan kotiin, pitää vanhoksille seuraa. Kyllä mä lähtisin ehkä mieluummin sinne britteihin. No musta vanhokset on kivoja. Ja varmaan niillekin mukavaa, kun joku käy katsomassa. Sulla on varmaan aika kiireistä tämän koulujutunkaan. No todennäköisesti. Kuinka niin? Ei, kun mä vaan mietin, että olisi kiva käyttää joskus lautaille. Siis jos sä vaan ehdit. No totta kai mä ehdin. Mä käyn maksaa. Se Jenni olisi ymmärtänyt vähemmästäkin, että sä oot valmis antaa sille anteeksi. Ja sekö mukaan oot? Ihan tosta noin vaan. No en tietenkään. Vaikka pitäähän munkin elää sen kanssa, mitä sä teit Marjalle. Kyllä se Jenni saa haukkusa ilman meitäkin. Voisit se mennä, onks hommat vähän kesken? Joo, niin mullakin. Oot sä oikeesti poikas huutaa tolla tavalla, ilman että sä tarkistat, että mikä sillä on hätänä? Sun vuoro saada poika hiljaiseksi. Mun päätä alkoi just särkeä. No niin, ei jukkuli jätkä mitään hätää täällä, ei. Tätä se ihan iisisti. No niin. Hei, mitä sä voit? Tale kertoisit kuvajutusta. Aika nihkeet meininki. No joo, mut mulle tää on ihan tuttu. Aina on joku jossain ilkkumassa. Mut Lari otti kyllä vähän raskaammin. No ehkä muut ymmärtää, että Lari on vieläkin hyvä tyyppi. Mut meidän pitää nyt mennä. Moikka. Moi moi. Oots puhunut Larin kanssa? Se ollut treenees. Olis teidän jengi pahan? No. Ei ne nyt riemustakaan pomppinut, kun tajus, että meidän joukkojen kapu kattelee mieluummin niitä kuin cheerleadereita. Lari oli siis sittenkin oikeassa. Sitä ei ikinä hyväksytä sellaisena kuin se on. Mä kävin sen luona. Se syytti mua niiden kuvien levittämisestä. Sä oot syytynyt. No tietysti oon. Joku otti ne pihlajakadun roskiksesta. Sen jälkeen, kun mä olin heittänyt ne sinne. No mut kukaan rupees tunkimaan toisten roskia. Mulla on heti parikin ehdokasta. Viikataanko nää yhdessä? Ossi, mä tarviin apua. Mitä hyötyä tosta on kenellekään? Me ei saada outseita takaisin, vaikka vaihdettais lakanat joka päivä. Eikä sillä, että me linnoittaudutaan tänne. Muakin sattuu. Mut jos me jää vaan paikalle, niin tuntuu vielä pahemmalta. Sä voit mun puolesta siivota vaikka koko kämpän, jos se auttaa. Mä haluan olla tässä. Eihän toi riitä mihinkään. Mä en pysty maksamaan Heidille mun takuuvuokraa. Eli en mä pääse muuttamaan.
No, eikö sun vanhemmat voi jeesaa? Mä sain niiltä ekstraa jo muutama viikko sitten. Ja käytiin ne salaa maaleihin. Ei sulla olisi mulle muutama hunttia heittää. No, kuten sä hyvin tiedät, mun ja Matleena esseebisnekset on ohi. Mites teillä muuten menee? Sait sä anteeksi jo? No ei toivookaan. Mä oon tainnut menettää chanssini siihen ihan lopullisesti. Kuinka niin? Onko siellä joku uusi? Ei. Tai siis, en mä tiedä. En mä ainakaan mitään kuullut. Jos sillä ois, niin oisit sä hajalla. Täällähän sä oot. Miks sä pilasit Lari elämä? No miten, miten? Jokos teillä on alkanut lapsiperheen rutiinit pyörimään? Arki on ainakin alkanut. Että Isabella on laittanut ukot ruotuun. Päinvastoin. Jotenkin se nyt ei tunnu saavan otetta tosta äitiydestä ollenkaan. Samahan se oli mulla Aleksanterin kanssa. Minähän sitä hoidin ja paijasin ja puin, kun Isabella ei kiinnostanut. Varo vaan, ettei sustakin tuu semmoista babysitteriä. No, pojan takia mä siellä oon, eikä mikään muu. Kieltämättä Isabella saisi nyt vähän ryhdistäyttyä. Nytkin on poika mutsilla. No, Isabellalta puuttuu vähän kyllä lämpöä ja empatiakykyä. Mutta eiköhän äidinvaistotkin sieltä herää, kun on pakko. No mitäs meinaat? No, täytyyhän Isabellakin tajuta, että sen on pakko ruveta huolehtimaan lapsestaan. Eihän siinä voi koko ajan olla joku muu, joka katsoo, että Oliverilla on kaikki hyvin. Niin. No helpommin sanottu kuin tehty. Tän poika nukkuukin mun huoneessa, että Isabella saa nukuttua. No onneksi se Oliver syö normaalia ruokaa. Muten se saisit kohta imettää sitä. Kato omias. Sä oot uhannut aiemminkin levitellä niitä kuvia Itämerikaalan jälkeen. Ettei jengi enää kiusaisi sua ja Matleenaa. Joo, ehkä mä harkitsin sitä. Mut sit mä en tehnyt sitä, kun mä tajusin, että kui urpoa se olisi. Sanokaa te tolle Sherlockille jotain. Ihme kuulustelu. Mä haluun vaan tietää, kuka ne kuvat levitti. Siis epäilitse meitä? En Matleenaa, vaan sua. Sulla käli syy kostaa mulle ja Larille. Soitettiin jonkun toisen syyllisen. Mä oon viaton. Oot sä nyt ihan varma? Ees nimittäin eka kerta, kun sä levität kuvioistakin. Ja ne fotot oli tän talon roskikses. Joo, no mua ei kiinnosta dyykata. Sitä paitsi se Janne ja Heidin säät oli ihan eri asia. Eli te ette tiedä tästä jutusta mitään? No, ehkä se oli joku ulkopuolinen. Ari on isotellut muillekin kuin meille. Sillä äsken kellaan vihamiehiä. Moi! Terve. Oisko toi Ossi? Tuolla se kasvattaa juuria sohvaa. No, miten täällä jaksellaan? No kuule, oikein kivasti. Kiitos kysymästä. Oikeastaan mä tulin puhumaan Duo Osmosta. Ajattelin, että saisit vähän muuta ajateltavaa. Ei kiinnosta. Kuuntelisit edes Ismon asian. Kiitos. Olet kuitenkin tehnyt paljon töitä Duo Osmon eteen. Joo, mulla on edelleen ne sopimuspaperit kotona. Niistä ei puutu kuin sun puumerkki. Tässä ei kuule kiinnosta laulaa mitään iloisia ralleja. Mun sun täytyy ajatella nyt tätä hetkeä pitemmälle. Se sopimus takaa meille kaiken sen, mistä me ollaan unelmoitu. Tien tähtiin! Miettisit edes. Vaikka yön yli. No okei. Loistavaa. Mutta mä en lupaa mitään. Kyllä sä vielä löydät sen syyllisen. Toivotaan ennen pitkään. Lari sais kyllä kiittää sua, kun sä autat sitä. Lari kiittäis, jos mua ei olemassakaan. No mut nähdään. Joo, moikka. Moi. No moikka. Mitäs sä täällä? No mä tulin pitelee tuota sadetta, että pääsis vielä takas keittaakin tänään. Mitä siitä? Mä oon mennyt sinne vanhaan kotiin. Onnea matka.
Ne mummat voi olla vaikka kuinka huonossa kunnossa siellä. Niin joo. No, haluaisitko lähteä mukaan? No, sä haluat mut hurmaamaan ne kaikki, ettei sun tarvitse tehdä itse mitään. No ei, olisi vaan kiva saa seuraa. Pitäisiköhän sun kuitenkin kysyä sitä Talea seuraksi? Kun te olitte vasta vähän aikaa sit kimpas, niin se varmaan auttaisi sua tosi mielellään. Mä en halua Talelta enää mitään. Eikä sitä haittaa, että me hengaillaan. Mehän ollaan vaan kavereita. Mm-hmm. Hei. Mitä sä teet? No palvelen asiakkaita. Tässä olisi kuullut yksi, jonka hyvinvointi olisi vähän tärkeämpää. No ihan onnellisaltahan tuo mun mielestä näyttää. Sulla piti olla vapaa päivä. No mä tulin hankkimaan leipää pöytään. No, niin kuin pitäisi muunkin, sä et käsittääkseni maksa mun laskuja. Anteeksi, voitaisko me jutella? Ja mistä? Mun työharjoittelupaikasta. No ei nyt. Mitä sä teet? Mihin sä oot menossa? Työkkäri. Toivottapas iskelle onnea. Hei, ethän sä nyt voi poikaa tänne jättää. Hei, kuulitko? Ai Assi! No, joko sä oot miettinyt ja tullut johonkin lopputulokseen? Ai duon suhteen. Joo, olen. Mun mielestä meidän on aika laittaa pillit pussiin. Siis kuinka niin? No mitä muka meistä enää tulisi? Meillä oli muutenkin vaan pari assua keikkaa ja toinen niistä jollakin rollattori eläkeläisiä. No ne keikat ei ole mitään verrattuna tuleviin seikkailuihin. Ensi viikollakin Forsassa naisten haussa on esityjäpaikka auki. Kuul. Musta on hyvä, että se kortti katottiin. Mutta nyt... Mikä ihan... kortti katottiin? Pelihan alkaa vasta nyt. Hei, eiköhän mennä meille ja pistä nimen paperiin. Ei käy. No voinhan mä tietysti sen sopimuksen teillekin tuoda. Mä en jatka enää Duo Osmossa. Se oli hauska kokeilu, mutta se on tullut tiensä päähän. Ei meistä olisi kuitenkaan tullut mitään suurta. Voi miten mukava päästä kunnolla ulos. Piti panna oikein parhaat päälle, kun kuultiin, että saadaan vieraita. No siltä näyttää. Teillä on hienot helmetkin. Teillä? Sano Hedda vaan. Selvä Hedda. Tuo poika Kultahan nämä minulle antoi äitienpäivän lahjaksi. Kuka poika? Mitä sinä hupsuttelet? Henri on minun pojan poikani. Okei. True! Pysähdy. Sattuuko teitä johonkin? Tai siis sua? Jäädään hetkeksi tähän. Minä haluan ihastella maisemaa. No me mennään Eeltä. Poika, tulepas lähemmäs. Mitä se tämmönen pitkä tukka oikein on? Ei sinulla ennen ollut tuollaista. Se nyt vaan kasvaa vähän nopeasti. No ensi kertaa mennessä sinä leikkaat sen. Nuoren miehen pitää näyttää siistiltä, varsinkin kun sinulla on noin kaunis tyttöystävä. Eihän se Roni kauan ehtinyt meillä asua. Mutta silti sen lähtö tuntuu haikealta. Kyllä se sun ruokias käy syömässä kuitenkin. Ja Tale tykkää saada oman huoneen takaisin. Missäs Oliver on? Miten niin? Eihän se nyt mun kanssa tarvi koko ajan olla. No kenenkäs sitten? No ootko sä vienyt sen päivähoitoon? No en oo. Mä vaan noudatin Sepon neuvoa. Ai te saitte Isabellan kanssa puhuttua lapsenhoitoasiat selvissä. Sen kanssa pitää puhuta. Mä lykkäsin pojan siis syliin ja sanoin, että mä lähden nyt työkkäriin. Sinnekö sä oot nyt menossa? Joo. Miten sä luulet, että Isabella pärjää Oliverin kanssa? No kai se nyt ois soittanut, jos siellä jotain hämminkiä ois. Se varmaan kiroo mua tälläkin hetkellä, mutta eiköhän tuo osa omaa lastaan hoitaa. Elias, Miss Larina. Moi. No mitä sä haluut?
Viimeksi et ainakaan ollut valmis antaa anteeksi. No en ollutkaan. Mut kyllä mua silti kiinnostaa, miten sun menee. No ei kauhean hyvin. Mä oon soittanut ja tekstannut Larille vaikka kuinka monta kertaa, mut se ei vastaa. Sit tuskin tulee tänään kouluunkaan. Entä jos ei se tule enää ikinä? Jos tää on sille niin kova paikka, että se lopettaa lätkä ja koulu. Siis luulet sä, että se voisi tehdä jotain? Ei, ei. Mä oon vaan huolissani siitä. Se oli ihan paskana. Sori, kun mä luulin, että sä oot levittänyt niitä kuvia. Ei se mitään. Hyvä kun tulit. Ruoka on just valmista. Eikä me voida syödä ilman tuota taustamusiikkia. Ei, kun tää kuuluu teemaa. Mä olen juuri ilmoittanut Ismolle, että duo-osmosta ei tule mitään. Uskoisit sinäkin. Enkä usko. Tu. Ei on nälkää. Tule, tule. Kato. Suomen soitetuimmat iskelmät. Ykkösen duos mun pari valikko. Voi sitäkin kesää, kun sinun serkusi Uppsalasta tulivat lomalle Suomeen. Ensin te ette meinanneet tulla toimeen millään. Mutta kun eron hetki koitti, tuli itku joka pojalle. Joo, se oli nastaa aikaa se. Seisoppas suorassa. Sinultahan tippuvat housut jalasta. Nää kuuluukin olla tällain. Vai kuuluu? Minun pojan pojallani pitää vaatteet olla tip-top. Mun vaatteet on nyt just niin kuin mä haluan. Älä intä vastaan. Mikon kadulla on se herrain vaatetusliike. Menet sinne ja teetät itsellesi puvu. Jaa, sä pääset sit irtautuun töistä. Sori, jos mä sotkin sun duunikuviot, mut piti saada työalku käyntiin, ettei mutsi taas tarjoa kohta mulle jotain suojatyöpaikkaa. Missäs te on? Mitä? Missä Isabella on? En mä tiedä. Se on töissä varmaan. Ei olisi pitänyt painostaa Lari tulekaapista. Ei se ole sun vika, että koko koulu tietää. Pitäis varmaan mennä tunnille. Lintsaa. Sä oot sen verran fiksu, että kyllä sen työn tunnin voit skippaa. Kiitti, kun kuuntelit. Vaikka me tehtiinkin Larin kanssa sulle rumasti. Ja kun mä en ollut sun tukana, kun sulla tuli se anoreksia. Mä vihasin teitä molempia. Mut mulla on ikävä sua. Siis tarkoitat sä, että sä olisit valmis antaa anteeksi? Niin kai. Onneksi mä en menettänyt sua. Etkä Lariikaan. Välttämättä. Tuskin mä sitä takaisin saan. Mut voit olla varma, että mä etin käsiini se, joka pilas Lari elämää. Nähdään.